Kristityn elämää arjessa -sarjan tässä osassa puhun aiheesta ajatuksista tekoihin. Millaisiin miettein ja ajatuksiin sinä heräsit tähän päivään? Erässä virressä lauletaan näin: joka aamu on armo uusi. Jokainen aamu antaa siis uuden mahdollisuuden meille. Uuden mahdollisuuden alku voi olla hyvin pieni alku. Se voi olla pieni askel elämässämme, joka johtaa erilaiseen ajatteluun, erilaiseen ymmärrykseen, tekoihin ja tapoihin, muuttaa lopulta koko meidän elämämme suunnan. Kun me heräämme uuteen aamuun, niin vähän ajan päästä ajatusten vyöry tulvii monesti meidän mieleemme. Siellä voi olla eilisen murheita, tai siellä voi olla huomisen huolia, tai tämän päivän velvollisuuksia ja kaikkia siltä väliltä. Niitä tulee todella paljon usein meidän ajatuksiimme heti, kun me alamme vaan herätessä touhuamaan ja tekemään asioita. On sanottu näin, että jopa 60 000 ajatusta päivittäin pyörii ihmisen mielessä. Se on valtava määrä. Mutta lohdullinen asia on se, että todellisuudessa vain muutama ajatus kerrallaan mahtuu ihmisen mieleen, tietoiseen mieleen. Ja tässä on meidän paikkaamme uskovina ottaa juuri tästä kiinni meidän omassa elämässämme heti aamusta lähtien. Tämä on meille tärkeää tiedostaa ja tähän Jumala haluaa, että me ymmärryksellä keskitymme. Sillä vaikka me aamulla huomaamme heräämme tällaiseen huolien ja murheiden ja velvollisuuksien tulvaan, Jumala antaa meille kehotuksen Raamatussa, että me voimme vyöttää meidän mielemme kupeet totuuteen. Me voimme toimia toisin, me voimme toimia niin kuin Jumala meitä kehottaa, että me aamun ensimmäisen me annammekin siihen, mihin Jumala sanoo. Tämä on Pietarin ensimmäisessä kirjeessä luussa 1. Vyöttäkää siis mielenne kupeet totuuteen. Ja kuten me huomasimme, tämä on meidän tehtävä. Meidän tulee vyöttää mielemme kupeet totuuteen, eikä anta ajatusten viedä meitä jatkuvasti mihin suuntaan tahansa. Me emme pääse eroon hankalista ajatuksista ja kiusaavista ajatuksista käskemällä niitä poistumaan tai pakottamalla niitä poistumaan. Monet meistä varmaan huomannut, että ne vain yltyvät sisällämme yhä enemmän ja enemmän. Meidän tulee sen tähden suunnata ja kohdistaa mielemme Jumalaan, Jumalan puoleen. Ja niin meidän ajatuksemme vähitellen vaihtuu. Moni meistä varmaan on tämän huomannut. Silloin se jatkuva semmoinen häiritsevä ajatusten tulva, mikä ei siihen hetkeen, missä juuri olet, sovi. Ei ne peilä menneisyydessä tai tulevaisuudessa, vaan me eläisimme siinä hetkessä, missä me nyt olemme. Ja tämmöinen valtava, tämmöinen ikään kuin pingisottelu meidän päämme sisällä, se taukoaa. Kun me suuntammekin ajatuksemme Jumalan puoleen, me annamme aikamme hänelle, me keskitymme häneen, otamme Raamattumme, oman paikkamme, oma rukouskammiomme ja annamme aikamme Jumalalle. Tänään kun me tarkastelemme tätä aihetta lyhykäisesti, me ymmärrämme, että se koskettaa jokaista meitä ihmistä. Me emme ajatuksia pääse pakoon, vaan ne ovat jatkuvasti meidän läsnä elämässä. Me voimme oppia ymmärtämään muutamia asioita Jumalan sanasta. Ja on valtavaa nähdä, että meillä on Kristuksessa uusi mahdollisuus elämään, uusi mahdollisuus muuttumiseen, niin kuin Raamattu sanoo. Muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkijaksenne, mikä on hyvää ja otollista Jumalalle. Roomalaiskirjassa luvussa 12 näin sanotaan. Jumala antaa meille siis mahdollisuuden muuttumiseen. Ja se on tärkeää ymmärtää ja tiedostaa. Meillä on mahdollisuus kääntää meidän elämämme suunta Jumalan puoleen oikeaa ja hyvää kohti. Sillä Jumala on kanssamme ja vaikuttaa myöskin siihen tahtomiseen ja tekemiseen, että hänen hyvä tahto tapahtuu meidänkin elämässämme. Meidän elämä kristittynä ei ole viipaloitua elämää, kuten jaettu pizza. Me voidaan ajatella niin, että tuo osa päivästä kuuluu vain ainoastaan perheelleni ja tuo kuuluu työlleni ja tuo kuuluu vapaa-ajalleni ja tuo kuuluu sille ja sille ilman, etteikö Jeesus olisi mukana myöskin niissä päivän hetkissämme. Sen tähden meidän elämä tulisi olla kristuskeskeistä elämää. Hän on aina läsnä meidän kanssamme, kun me olemme yksin, perheemme kanssa, työssä, vapaa-ajalla, aivan missä vain. Tämä on hyvin tärkeä asia. Kaikissa ihmissuhteissa, kaikissa arjen askareissa Jumala on meidän kanssamme. Kiitos Jumalalle siitä, että meidän ei tarvitse kulkea ajatusten harhailemina
turhien ajatusten kuljetettamina, mielihalujen viemänä tätä elämää täällä ajassa. Sillä meille on annettu Kristuksessa uusi elämä ja uusi mieli. Meillä on siis mahdollisuus Jumalan armosta ja voimasta muuttua. Me voimme kasvaa näiden hengellisten totuuksien äärellä, kun me sovellamme Jumalan sanaa vilpittömästi ja rehellisesti, käytännöllisesti meidän elämäämme. Jeesus paljastaa meille totuuden tästä ajatusprosessista täällä Markuksen evankeliumissa luvussa 7. Luen jakeesta 20 eteenpäin, muutama jake. Jeesus sanoo näin. Ihmisen saastuttaa se, mikä tulee hänestä ulos. Sisältä ihmisen sydämestä lähtevät pahat ajatukset, haureudet, varkaudet, murhat, aviorikokset, ahnehtimiset, häijyys, petollisuus, irstaus, pahansuopuus, Jumalan pilkka, ylpeys ja mielettömyys. Kaikki tämä paha lähtee sisältä ja saastuttaa ihmisen. Eikö ollut aivan karmeva luettelo, mitä hän meille tuo esiin, että sydämestä voi nousta ajatusten kautta? Jeesus opettaa meille, että ajatukset lähtevät siis sydämestämme, ne johdattavat ihmisiä tekoihin, jokaista meitä. Niistä teoista tulee tapoja ja tavoista tulee meidän sellainen elämäntapa elämässämme, joka vie meitä tiettyyn suuntaan. Jos me toistamme asioita päivästä toiseen jatkuvasti, ajattelematta, pysähtymättä, me huomaamme, että me teemme asioita jopa tiedostamattakin, koska me olemme oppineet, tottuneet tekemään tietyllä tavalla asioita. Me toimimme tietyllä tavalla, koska me ajattelemme tietyllä tavalla. Tähän on hyvä pysähtyä. Usein on niin, että emme havahdu ja pysähdy päivittäin, miksi me teemme ja toimimme, kuten me teemme ja toimitaan. Sen tähden on hyvä katsoa tätä asiaa raamatullisesti. Me voimme nimittäin suostua elämään aina kuten on ollut, ajatustakaan siitä, että tämä voisi muuttua. Elämässäni voisi tilanteet muuttua. Minä voin muuttua. Voin oppia suhtautumaan asioihin eri tavalla ja nähdä ne eri tavoin. Tällainen elämä, jossa me emme näe muutoksen mahdollisuutta, ei ole kristillistä elämää. Se ei ole sellaista oikeanlaista ajattelutapaa, vaan se on enemmänkin sellaista ihmisfilosofiaa, missä me voimme niin kuin pyöriä vain ihmiskeskeisesti tässä maailmanajassa ja kaiken arjen olosuhteissa. Sanalasku 23, jakeessa 7, englanninkielisessä versiossa sanotaan hyvin osuvasti tähän aiheeseen liittyvä totuus. Kuten hän sydämessään ajattelee, sellainen hän on. Kun opimme aamusta suuntaamaan meidän ajatuksemme ja mielemme Jumalan puoleen, sanan ja rukoushetken kautta, niin me huomaamme vähitellen, miten Jumalan läsnäolo ja rauha täyttää meidän sydämemme ja meidän mielemme. Alkaa niin kuin tulemaan hallitsevaksi tekijäksi sen kaiken kiireiden ja muiden ruuhkien keskellä. On aivan erilaista lähteä arjen askareisiin tällaisesta lähtökohdasta, kun on voinut ensiksi antaa aikansa Jumalalle. Ja Jumala on saanut vaikuttaa meissä niin, ja hänen rauhansa on meidän kanssamme, kun me lähdemme liikkeelle. Uskovien elämä tulisi ollakin tämmöinen etenevä prosessi, että meidän uskon elämämme ja Jumalan tuntemisemme etenee ja kasvaa päivittäin. Me opimme erottamaan näin oikean ja väärän, ja me opimme harjantumaan siinä, että me erotamme hyvän ja pahan. Me emme ole niissä mukana vain ihan tuosta noin, vaan me ymmärrämme, mikä johtaa mihinkin. Tähän Jumala haluaa jokaista meitä viedä. Me voimme oppia uskovinakin virheistä ja muuttua. Siksi on tärkeää oppia jakamaan kaikki asiamme Jumalan kanssa, jopa ajatuksemmekin. Oppia ottamaan hänet mukaan meidän elämämme prosessiin, kaikkiin elämän tilanteisiin ja hetkiin. Kun me annamme ajatuksemmekin Jumalalle ja pyydämme sitä, että ole mukana minun kanssani, ohjaa minun sydäntäni, ohjaa minun ajatuksiani, auta minua elämässäni, me huomaamme, että me emme ole yksin, vaan Jumala on kanssamme joka hetki Pyhän Hengen kautta. Kaikissa meidän arjen tilanteessamme. Filippiläiskirjassa luvussa 4 jakeessa 8 Paavali antaa Pyhän Hengen kautta tämmöisen matkaevään jokaiseen päivään, johon meidän olisi hyvä orientoitua, suunnata mielemme ja ajatuksemme. Tämä sanotaan näin. Sitten vielä veljet, kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa ja oikeaa, mikä puhdasta,
rakastettavaa ja hyvältä kuulostavaa. Jos on jokin hyve ja jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Meillä kristittyinä on mahdollisuus ajatella myös oikeita asioita. Ei vain niin, että ne ajatukset vie meitä kohti huonoihin, pahoihin asioihin, vaan ne hyvät ajatukset vie kohti hyviin asioihin, mihin Jumala haluaa meitä johdattaa Pyhän Henkisen kautta, moniin hyviin tekoihin. Niihin ihminen pystyy aivan yhtä lailla Kristuksen kanssa kuin huonoihin tekoihin ilman Kristusta. Kun meillä on ajatukset oikeita, me suuntaamme ne Jumalan puoleen, niin me voimme tuolla ymmärtää, että ne muuttuvat elämässämme teoiksi, ja niistä myös tulee oikeanlainen elämäntapa elää tätä kristillistä elämää täällä kaiken arjen keskellä. Siunausta sinulle, ystävä.